No niin, hyvää päivää. Sitten olisi testissä Kaira. Katsotaan, miten Kaira puree. Aika hieno ilma, Juman kautta. Tuolla on tommonen keltainen pallo tuolla taivaalla. Mä en muista sen nimeä, mutta tulee vähän valoa. Ja nyt yllättäen meni toiki perseelleen toi edellinen avanto. Se on varjossa. Ja sit se on muutenkin ehti jäätyy ihan umpeen. Ja kunnon kerros jäätä. Irti. No niin. Kaira testi. Kairaus hommiin. Joo, kyllä se puree. Hyvin se puree. Ei haukkuva koira pure. Joo, ei kyllä tosiaan oo ihan mennyt nyt nappiin hommat. Eli varjossa. Ja varmaan tämmönen kerros, kun se loska ehti niin nopeasti jäätyä siihen, niin siinä on kilometrin pituinen jää. Vaikka se oli silloin melkein, se oli aika hyvällä mallilla siinä yhdessä päivä. Sitten naps, päin persettä kaikki. Mutta nyt on kyllä hieno. Ei aurinko paista eikä tuule, nyt on aika hyvä keli. Tässä on vissiin aika vähän jäätä, kun tässä on niin hirveä kerros lunta, niin tää ei pääse oikein jääty. Tuolla siinä edellisen avannon kohdalla, niin siinä oli vissiin jotenkin tuuli on puhaltanut sitä lunta pois siitä. Siinä oli hirveä, siis aivan järkyttävä kerros jäätä. Kun miettii, mikä siinä oli silloin viime video, niin eihän siinä ollut paljon mitään. Sahas ihan älyttömästi kerran yhden päivän aikaa, mutta nyt siinä on aivan järkyttävä. Ihan kuin olisi joku, en mä tiedä mikä, niin kuin että olisi joku helmikuu, niin kuin moikka.